No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään otetaan vähän kantaa tämän päivän tapahtumiin oikeastaan ja vähän erilainen video tällä kertaa. Niin kuin thumbnailista näette, niin tosiaan polvilämmittimiä on vedetty nyt sitten IPF:n hyväksytyltä varustelistalta raakanostamisessa, eli klassisessa voimannostossa. Titanit, Incherit, mitkä on ehkä ne tutuimmat ainakin Suomessa. Muutamia muitakin polvilämpäreitä vedetty pois. Ja tää nyt sitten vaikuttaa tietysti ihan suoraan niin kuin tuloksiin, ainakin niillä, jotka on näitä lämmittimiä käyttänyt, muun muassa minä itse. Ja itellä niin kuin ehkä se vertaantui siihen, kun silloin aikaisemmin käytin noita SPD-voimannostolämpäreitä, niin mä sanoin, että 5 kiloa sain ehkä suorilta niin kuin lisää, kun vaihan titaneihin. No eihän se nyt hirveästi vaikuta niin kuin omaa juttuun sinänsä, että nyt vaan reenataan 2-3 kuukautta, niin saadaan tavallaan se hävitty 5 kiloa taas kiinni ehkä sitä rataa. Eli periaatteessa ei vaikuta niin kuin itseen millään tavalla, mutta sitten mietin tässä, että mitä tapahtuu esimerkiksi Suomen ennätysten kanssa, eli miten niin kuin asia tavallaan käsitellään, että kun ennätyksiä on tehty titaneilla ja nyt sitten ne kielletään pois, niin onko se sitten vähän epäreilua tulevaisuutta ajatellen, mitä tässä tehdään tavallaan asialle vai tehdäänkö mitään? Niin se on yksi hyvä kysymys. Pistä vaikka kommenttia alas, että mitä sun mielestä pitäisi tehdä asialle vai pitäisikö sille tehdä mitään. Että onhan siinä eroa, niin kuin, että jos sä oot titaneilla tehnyt Suomen ennätyksen vaikka kyykyssä nyt kuluneena vuonna ja nyt vedetään titanit pois ja muut nämä siinä on eroa kuitenkin tehdä se löysemmillä kuin sitten jäykemmillä lämpäreillä. Niin mielenkiinnolla jäädään seuraamaan, että miten siihen asiaan otetaan kantaa vai odotetaanko siihen mitenkään. Ehkä siinä tulee mieleen se, että onko se reilua vai epäreilua sitten. Niin kuin kaikillahan se on sama tulevaisuudessa, mutta mun mielestä siinä mentiin vähän jo metsään siinä vaiheessa, kun hyväksyttiin näitä todella jäykkiä lämpäreitä ja tuotiin sitä kautta sitten lisää niin kuin kiloja kyykkyihin. No niin, jatketaan täältä studion puolelta, kun tuossa eilen yritettiin Tatun kanssa kuvata toi video tolleen vähän niin kuin lennosta, just kun oli uutiset tullut, mutta jatketaan tätä nyt vielä tänään ja nyt sitten tästä kun on asiat saanut sanottua, niin pistän videon teille sinne näkyviin, niin päästään sitten vähän marinoitumaan tähän aiheeseen. Mä ajattelin, että nyt voitaisiin ihan alkuun soittaa Hämmelle ja katsoa, että mitä mieltä Hämme on tästä asiasta ja onks tää nyt ihan hirveä tilanne? No niin, moro! Parempi olla jotain tosi tärkeää. Gymin. Kuulin vaan tossa noin, että titanit on bännätty IPF-listalta. Mitä mieltä? No hyvä. No siis mä astin joulukuussa titanit ja en ole vielä kertaakaan päässyt käyttämään, että vois kyllä palauttaa vielä. Niin. Kyllä toi itseasiassa, nyt kun miettii muuttaa aika paljon, että mietinkö teilläkin SM:issä, niin voittaja ja kakkonen kyykkäs Incheriltä tai oliko Incheritkin bannattu? Kyllä se aika lailla järjestää ja oli kaikilla titskut tai Incherit ja Incherit on myös bannattu. Onks tää nyt semmoinen tilanne, että antaako tässä niinku hätääntyä vai? Jotenkin tarvii. Sanotaan, että se oikeesti, emme ainakin, no osallahan se tietenkin voi vaikuttaa kyykkytekniikkaan ihan, että titaneilla tietenkin, että saadaan niillä paremman jousen sieltä pohjasta. Ainakin omasta mielestä. Joo. Et mä en tiedä, mitä sä oot mieltä. Mitä se vaikuttaa sulla? Mä en oo vielä kertonut tuohon kameralle sitä, mutta mä ajattelin, että mä kysyn eka sulta ja koska ne menee banniin? 18.8. SMit on marraskuussa, niin kyllä siellä varmaan jengi oppii taas kyykkäämään, mutta äkkiseltään tekisi meille sanoa, että jos nyt pitäisi kyykkää spedeillä, niin tulokset tippuisi aika paljon monellakin. Niin se varmaan vähän riippuu nostajastakin. Toisille varmaan vaikuttaa enemmän ja toisille vähemmän. Mitä sä meinaat tehdä? Meinaat sä kisaa Salos? No, mähän annoin mun titanit fitille. Eikö siis SPD, kisa SPD, eli ne voimannosto SPD. Ja nykyään mulla ei ole muuta kuin titanit, että pitäisi ostaa sit uudet taas, jos halus vaihtaa. Et kyllä mä varmaan Saloon menen nyt vielä titaneille ja sit mä ostan jossain vaiheessa uudet spedet. Joo. Joo, no mut hei mä tosta varmaan vielä soitas mulle ja fitin nopea läpi kanssa. Juu. Katsotaan onks niillä mitään inputtia. Hyvää reeni. Palat. Yes, moro. Moro.
ihan hyviä pointteja niin kuin toi esimerkiksi, että siis vaikuttaahan se voi vaikuttaa jollain aika paljon, niin se voi jopa ratkaista niin kuin sen, että pääseekö vaikka SM-kisoihin tänä vuonna osallistumaan, saako tulosrajaa tehtyä ja jos on vaikka ollut silleen tosi lähellä vaikka saada tulosrajan ja nyt sitten vedetään titanit pois ja sanotaan, että sä oot saanut 10 kiloa niistä hyötyä, niin saattaa jäädä SM-kisat sitten väliin sen takia, mutta semmoista se on. Ei ota narista. Ja siis henkilökohtaisesti mä voin sanoa oman mielipiteeni nyt tästä asiasta niin kuin yleisellä tasolla, niin mun mielestä on hyvä tavallaan, että varusteita vähennetään. Eli puhutaan kuitenkin raakanostamisesta, klassisesta voimannostosta, niin ei siinä kuulu mun mielestä varusteella nostaa. Eli kyllä tää niin kuin siinä vaiheessa, kun tuli inserit ja titanit, ja kyllä se vähän niin kuin varusten nostamisen suuntaan se kyykky niin kuin liikahti omasta mielestä, ja se ei ole mun mielestä ehkä hyvä asia. Että kyllä mä niin kuin arvostan sitä, että tavallaan kyykyssäkin niin ei saa niin paljon siitä varusteesta sitä hyötyä ehkä, mutta mun mielestä ihan hyvä juttu, että vähän rajoitetaan että ottamatta kantaa mitenkään syvemmin tähän asiaan, niin ihan vaan se ajatus, että tämä ei ole varusten nostamista, niin siinä mielessä hyvä asia, mutta katsotaan mitä mieltä on Fitti. Katsotaan uskaltaako vastata. Kato, moro! Tulit väärä vielä. Ei ihan oikein näyttäisi olevan. Sä oot suorassa lähetyksessä. Nyt tarvitaan virallinen mielipide siihen, että titskut ei ole enää hyväksytty varuste. Itseenhän se ei vaikuta juurikaan tällaisena hupivoimailijana, mutta kai se ihan hyvä juttu. Kaikille samat säännöt. Tää on aina ollut. Kyllä. Isossa kuvassa ei vaikuta kyllä. Mä oon samaa mieltä. Ja hyvä, että varusteita niin kuin vähennetään. Mut sähän sait just 30 lahjaksi titanit. Mut toisaalta sä et kisaa. Ainakaan Ei vielä. kisa. Mut joo, että onhan se, että kyllä noi titanit esimerkiksi aika kalliit on, että ne, jotka ne on just ostanut niin, ja on menossa kisaamaan, niin saattaa vähän harmittaa. Kyllä. Itse muun muassa annoin mun kisuri SPD:t äijälle ja ostin titanit tilalle. Ja Joo, ja mä oon löytyttänyt ne. Juu. Hyvin. kyllä. Ei se auta mennä kuin lämpärikaupoille. En mä tiedä, onko Spede sit ainoa vaihtoehto. Että kyllähän siellä vielä on jotain lämpäreitä siellä listassa, mutta ei mitään. Juu. Muista mainittaa sunnuntai-videoa. Juu, sunnuntain tulee ihan crazy video. Aivan niinku, no, next level. Pitäisikö se jopa paljastaa ketään vieraana? Sheriffi ja Buntti Julle. Luvassa todella kovaa maastavetoa, joten tilaa. Tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Jees. No niin, ei mitään, katsellaan. Pysykää vahvana. Moro! Moro! Semmosta. Sitten soitetaan vielä Samulille. Tässä voidaan saada vähän eri näkökulmaa niin kuin saman tien tähän, että jos mä vaan puhun, niin tylsäks menee. Morjesta. Oot suorassa lähetyksessä. Oot suorassa lähetyksessä. Videokuvaan tässä. Niinku... Et sä oikeesti suorassa lähetyksessä. Ota rauhassa. Äijä ihan painees vittu. No niin, eli mitä mieltä olet siitä, että titanit vedettiin markkinoilta? Aiheuttaako se tuntemuksia? No mullahan on tämä isärajan tavoittelu niin kuin tässä nyt, niin kuin se tavoite, niin sikäli aiheuttaa vähän niin kuin harmaita hiuksia. Koska kyllähän kaikki ehdot halutaan käyttää, jos on niin kuin tavoitellaan rajaa jonnekin. Kyllä. Nyt tässä on kisoihin, niin kyllä nyt vähän harmittaa, mutta ei sille mitään voi, niin pitää elää sen kanssa vaan. Nimenomaan, eli se niin kun, tavallaan sä oot hyvä esimerkki. Toivotaan, että niin ei käy, mutta niin kun, että voi käydä jopa niin, että sä saisit titaneilla tänä vuonna rajan ja sä pääset kisoihin, mutta voi olla, että se jää siitäkin periaatteessa kiinni jopa, että sä et välttämättä pääse. Et jos... Toki... Se ei ole niin pienestä kiinni, että juu, toivotaan. pitää kuitenkin luottaa niihin omiin voimiin. Kyllä. Ja tuntuu vielä paremmalta, jos tekee sen rajan ilman titaneja. Nimenomaan. Et ei nyt sikäli mitään väliä. Joo, mutta ihan hyvä toi näkökulma tohon noin. Niin.
Mut se on niinku pääpointti, että kaikille se on sama, niin Sano jotain kansalle ja sit mä lopetan tän puhelun. pysykää vahvana ja luottakaa omiin voimiinne. Älkää luottako lämmittimiin. Palataan huomenna. Moro. Oi. No niin, nyt on kaikki hiirenmikit soidettu läpi. Siinä tuli ihan hyviä pointteja. Ehkä siinä nyt isossa kuvassa on niinku se hyvä puoli, että tosiaan sitä varusteiden merkitys vähenee nyt. Että se oli menossa nyt siihen suuntaan, että mennään enemmän varusten ostamisen suuntaan, mutta nyt tultiin niinku tavallaan steppi takaisinpäin, mikä on mun mielestä ihan hyvä, että raakan ostaminen pysyy raakana. Mutta sitten just tää aspekti, että aika moni on ostanut kalliit lämmittimet ja nyt ne vedetään pois, niin eihän se missään nimessä kiva asia oo. Joillain tää voi nyt vaikuttaa, kun tää tulee tälleen kesken kauden tää päätös vähän niinku ja näin, niin se voi vaikuttaa yllättävän paljon, vaikka jopa jää kisat väliin tai ennätykset väliin, mutta ei auta niin kuin jäädä tulemaan makaa, vaan nyt vaan sitten pitää reenata kovempaa ja kiriä se ero sitten kiinni. Ja kaikille sama, että niin kuin menestysmielessä niin ei tule tietenkään vaikuttamaan sitten. Mutta tässä on varmaan muitakin näkökulmia ja ajatuksia ihmisillä ja teilläkin siellä ruudun toisella puolella, niin jätä ihmeessä kommentti alle. Kerro oma mielipiteesi tästä näin. Ja täytyy sanoa, että vähän puskista ainakin itselle tää tuli, mutta nyt mennään näillä ja pääsee taas polvilämpärikaupoille kohta, niin mikäs sen parempaa. Ei mitään. Tosiaan sunnuntaina tulos erittäin kova video, tilaa kanava ja palataan sitten asiaan. Niin se on morjens, pysykää hän vahvana.